Ja tällä kertaa katteltiin sitten Apassin kanssa taas vähän elokuvaa. Ja nyt olikin vuodessa 90-luvun kauhuelokuva vähän Wishmasterin tyyliin. Itse asiassa on aika lailla samoja tekijöitä tässä on. Brian Yuzna on ohjannut molemmat näistä elokuvista. Ei siis ohjannut, tuottanut ja käsikirjoittanut. Joo. Eli puhumme siis The Dentist-elokuvista. Että mulla oli tämmöinen Westron Videon julkaisema Dentist Collection, missä on siis Dentist 1 ja 2. Että... Ja tässä on sitten Suomi-versioina Atlantikin julkaisema. Joo, kyllä. Koska yllättävän harvinaisia. Joo. Näistähän itse asiassa näistä kahdestahan on ne Scanboxi, ne Bellevue-halpisversiot, mutta nämä Atlantikit on sitten... Niissä on widescreen-kuva ja muutenkin, ne on harvinaisimpia, mutta joo. Enikin, mistä on kyse? No, 96han tämä valmistui ja kysehän on semmoista... Eli ensimmäinen Dentist. Joo, ensimmäinen Dentist valmistui 96 ja ohjaajana tosiaan Brian Yuzna. Mieshän on tullut tunnetuksi muun muassa Return of the Living Dead 3:sta ja... Mistäs muuta? No, vaikka ja mistä. No, kuitenkin kultiohjaajasta kuitenkin. Eiköhän ole varmaan Reanimator se, niin se tunnetuin teos. Vaikka se ei sitä ohjannut, mutta siis oli tuottamassa Stuart Gordonin kanssa. Joo, no. Paljon tehnyt. Gordonihan on myöskin käsikirjoittanut tämän ekan. Mm. Ja ollut yksi käsikirjoittajista, niin tämä on 3 ollut tässä. No, kuitenkin juoni niin menee tässä näin, että tässä lääkäri, ammaslääkäri, joka on vähän niin kuin itsekeskeinen narsisti, palaakin kotiin. Työmatkalta ja huomaa, että vaimo pettää sitä ja sitten hän se sitten laukeaa sen viimeinenkin sekopäisyys ja se alkaa näkemään likaisia hampaita ympäri ämpärinsä ja likaa kaikkialla ja sen jälkeen alkaa semmoinen niin kuin sekoamisvaihe, joka sitten huipentuu siihen, että alkaa sitten tulee niin myöskin potilaista aletaan tekemään lihaa. Tai sanotaanko hammasjauhetta. Joo. Joo, eli siis... Periaatteessa ei tässä juonessa ole paljon mitään selittämistä. Äijä, Dr. Alan Feinstein, se pikkuhiljaa tulee hulluksi. Mm. Ja ennen kuin se näkee se, että se muija niin ottaa posken tätä allaspojalta, niin mä veikkaan, että se oli jo valmiiksi aika hullu. Joo, kyllä se oli... Sehän bakteerikammo. Niin kuin, ja... Joo, siis likakammo ja se pöpökammo ja sitten muutenkin alkoi niin kuin näkemään näkyjä siis silleen niin kuin vihapäissään, että kaikki alkoi pyöriä. Joo, ja vitu äkkipikainen äijä, ja siis semmoinen hirveän niin kuin, ylimustasukkainen, hirveän mustasukkainen, ja siis yliimpulsiivinen kaikelle, joo. Joo, siis okei, mutta periaatteessa tämän elokuvan niin kuin tämmöinen gimmick oli silloin aikanaan, mä muistan, kun se tuli, niin sen gimmick on justiin tämä, että niin kuin kerrankin ensimmäistä kertaa näytetään, siis monien ihmisten pelkoa, tämmöinen hammaslääkäri pelkoa, niin käytetään vähän sitä niin kuin hyväksi. Ihme kyllä, että tästä, siis tämmöisestä aiheesta aikaisemmin ei ollut. Niin kuin... Joo, me just puhuttiin, että 80-luku olisi ollut niin otollinen. Tämä olisi varmaan ollut suuri menestys 80-luvulla. Niin. Mutta niin kuin nyt se otettiin sitten käsittelyyn, siis vähän saman tyyli, niin muistatko kohtauksen toi Is It Safe? Tuosta toi Dustin Hoffmania, kun kidutetaan sillä. Joo, siis Maratonmanissa. Maratonmanin, niin periaatteessa se kohtaus, niin tässä maksimoidaan niin kuin moninkertaiseksi. Eli se sillä lailla on niin kuin, oikeastaan ensimmäistä kertaa on kuvattu sillä lailla, vähän niin kuin kamera suun sisällä, tiedätkö, että menee joku poranterä tai tämä, mikä se semmoinen hammas, piikki, se instrumentti, mikä se on. Niin... Ikeniin. Se lähtee silleen ikäneestä pikkuille, ja sitten laitetaan hampaita katkoa. Ja... Joo, ja siis tämä on niinku se justiin se vetonaula tässä, ja siis tämä on varmaan justiin se, että jos sä oot vähänkään hammaslääkäri pelkonen oikeasti, niin, niin. Tämä saattaa olla vähän semmoinen, että ei ehkä kannata katsoa. Mut niinku, hammasväkivalta on brutaalia. Joo, se on se. Kyllä kieltämättä, siis nämä on tehokkaita nämä kohtaukset kyllä. Onko sä hammaslääkäri pelkonen? Siis on. Niin. On. No, kyllä varmaan kaikki ihmiset jossain määrin on kyllä. Että eikä kukaan ole sanottu, jes, niin, pääsee niin, kato, kun kakarana oli silloin 90-luvun alussa, kun kävi hammaslääkäri. Se oli vähän erilaisempaa se meininki silloin. Se oli aika paljon brutaalimpaa. Niin ei siinä paljon niin kuin, siis puudutusta. Joo, ei käytä. Ollut. Että vittu kun reikiä lähettivät, oikeasti se oli kivuliasta touhua. Joo, muistan kanssa. Siis kouluhammashoitola, niin siis... En mä muista, että siellä olisi ollut vaihtoehtona että, niin kuin, että saanko... Että joo, ja ne tätit oli sitten niin kuin silleen, että vittu, sä tuut. Niin. Ja sä vittu oot hiljaa siinä penkissä. Niin. Nykyäänhän on sitten niin kuin silleen, että vittu, jos sulla vähänkin pieniä kipuja, niin lyödään ilokaasua tai puudutusta ihan kunnolla. Se on, kyllä mä tässä viime aikoina on pari kertaa käynyt tuossa, niin kuin sanon viime aikoina, se sanotaan 5 vuoden sisään.
niin ne kysyy, että haluatko puudutuksen, jos sä haluat, joo, niin siis se maksaa muista 30. Niin, siis okay. Että niin kun, mä vähän veikkaan, että silloin kun me ollaan kanssa näitä traumoja saatu 90-luvun alussa, niin siis ne on ollut niin kalliita, niin. Tiedätkö? Tai onko edes ollut semmoisia niin tehokkaita, niin ei niitä nyt ole, okei, sorry, ei meillä ole mitään siihen. Niin. Niin kuin se. Mutta any case, ehkä me nyt vähän ajauduttiin noudata uudelle. Corbin Bernsen näyttelee Dr. Alan. Eräänlainen kulttihahmo hän tämäkin. Joo, eli siis tämä hammaslääkäri. Mä tunnen parhaiten Corbin Bernsenin tuosta L.A. Law-nimisestä lakimiessarjasta. Joo, ja sitten mä kävin itse IMDb:stä katsoin, niin kaverilla on niin kuin yli 2500 elokuvaa siellä lyöty. Niin kuin... Joo, mutta yleensä se ei ole kyllä tämän tyylissä elokuvissa. Sitä kanssa puhuttiin tuossa, niin mä en muista tätä herra Bernsteinia samankaltaisesta, siis mistään tästä kauhuelokuvasta aikaisemmin. Voi olla, se on ollut, mutta mä en yhtäkkiä kyllä keksi sinne. Mutta tuon äijän ehkä niinku tunnetuin elokuva on kuitenkin sitten tämä Pallo hukassa, Major League, tämä baseball-leffa, että se on yksi niistä pääosan esittäjistä. Mutta tästä voidaan päätellä, että se on ehkä enemmänkin tämmöinen komedia. Niin, 80-luvulla, sanotaan näin, että silloin se kulta-aika oli, mutta nykyään sitten, tai siis tohon aikaan sitä oli sitten ilmeisesti vähän niin kuin, no luulen, että kun mä katsottiin tämän budjetti, tämä oli 700 000, että mä luulen, että se on just niin kuin, tämä jatkaa ainakin lähemmäksi puolet varmaan vienyt siitä budjetista. Niin voi olla, että sen palkki on ollut ehkä se suurin niin kuin budjettia rasittanut tekijä. Ja täytyy kyllä myöntää, että siis mun mielestä on ihan hyvä. Se sopii tähän rooliin tosi on, hyvin. Siis ei, kyllä, ei ole mitään valittamista siitä, että se on sopivan synkkä ja silti sopivan vähän semmoinen kieli poskessa. Siis se vähän niin kuin heittää vähän vitsiä siinä välillä, kun hampaita puukkoon. Niin tämä oli sinänsä tämä oli aika erikoinen, vaikka tämä oli tosi synkkä aihe ja näytettiin, että tämä jatka niin kuin sekoaminen ja sitten niin kuin vainoharhat sun muuta, mutta kuitenkin se oli sellaisessa aurinkoisessa kaliforniallaisessa miljöössä, siis... että ei ollut millään tavalla niin kuin edes niin kuin maisemia yritetty synkistää. No, joo, totta, että siis vähän tämmöinen riitasointo siinä, että siis vähän niin kuin tämmöinen synkkä tarina niin kuin aurinkoisessa ympäristössä, niin kuin elämä hymyilee ja näin, mutta hammaslääkäri ei ole niin ihan... Iloinen poika kyllä. Ja sitten täytyy kyllä sanoa, että siis pöljäleffa hän tämä on. Siis onhan niin kuin, että niin kuin, tämä ykkönen etenkin, kun se yrittää ottaa niin kuin itsensä liian vakavissa. Että siis ihan oikeasti siinä näkee, että ne yrittää tehdä vakavaa leffaa, mutta tästä on tullut pöljä. Joo, Ja ei, silleen, ei välttämättä hirveän hyvällä tavalla kuitenkaan. Niin. Ja siis niin kuin loppujen lopuksi, niin yllättävän vähän tässä on sitä hammaslääkäri-actionia siis tässä ykkössä. Kaksi kohtaa mä muistan. Ehkä kolme. Ja se kun se repii ne leuvat auki siltä yhdeltä, missä on muuten se Terminaattori, lääkäri, jolta revitään leuvat auki. Muistaaksä sen näyttelyn nimeä? Siis Terminaattori on Dr. Silverman, eli se, mikä on mielisairaansa töistä, niin se tulee tänne, se on semmoinen veromies, ja sä voit maksaa veros mulle, eikä tarvi valtiolle niin paljon maksaa. Ja kultahampaina. Sitten se vetää sitä leuat silleen vähän niin kuin toi... Siis, King Kongin vetää sen tyrannosauruksen. Niin, siinä oli semmoiset pitun leuan auki vetämissä semmoiset ihme... Koska se on oikein hammaslääkärin instrumentti varmasti, tämmöinen leuan auki repimislaite kyllä, joo. Joo, sitten yllättävää kyllä, mutta siis Mark Ruffalo, Oscar-voittaja. Joo, näkyy tässä leffassa tosiaan, niin kuin, siis oli todella, niin kuin se näytti niin teiniltä, että niin kuin äijän on nykyään ihan semmoinen... Mahtava näyttelijä tunnetaan maailmanlaajuisesti ja tässä sitten ei. Mahtako olla ensimmäisiä rooleja? Taisi olla. Ei ole varma, mutta niin. Kun me just mietittiin näitä niin kuin kuuluisia näyttelijöitä, missä on kaikkialla ollut. Että, ja tämä on Mark Ruffalo tämä juttu sitten. Että. Joo. Mutta siis näin, niin okei, ihan niin kuin hauska yhden idean elokuva, mutta ei tämä todellakaan mun mielestä niin kuin mitään kauhean maata mullistavaa tuo pöytä. Aika perus tämmöinen, siis tämä olisi ihan hyvin voinut olla vaikkapa, sanotaan, tilitarkastaja. Niin. Tilitarkastaja. Niin. Sitten se olisi niin kuin jollain kynällä tappanut ihmisiä tai jotain. Tuntuu, että muutenkin oli vähän sellaisia ihmeammatteja tohon aikaan. Toolbox Murders, Carpenter, Puuseppä, Dr. Kickles. Joo, sydän lääkäri. että niinku, näitä oli näitä, varmaan on ainoa ammattikunta, mitä ei olla käyty läpi, ja joku kaivosmies. Onko sun ammatista tehty? ihan niin, sorvari. Sorvari. Hei, imagine this.
No joo, mutta... Okei, sehän on sorvareissa. Joo, mutta ei se, ei sekään tapa sillä kauheasti. Ei se kyllä tapa ketään. Sinne ehkä, yhden tappaa siinä koko ajan. Ehkä meidän pitäisi tehdä niin trash-video. Andres Pass on sorvari. Ja pomon naama jokin mutun pakkaan kiinni. Oikein, mutta hei, mitä tähtiä annat tälle ensimmäisenä? Annan 2,5 tähtiä. Joo, tällä. Joo. Että tuota, se oli semmonen... No kun mä annan 2,5 sen takia, koska jatko-osa on parempi ja siitä mä kohta keskustellaan. Niin. 2,5 tähteä sen takia, että mä kuitenkin viihdyn tämän kanssa. Mm. Tää vaan lähti liian hitaasti liikkeelle niin. Ja jos ei tää olisi ottanut itsensä liian vakavissa, mä olisin antanut 3 tähteä tällä. Mm. 2,5 tähteä. Tässä oli oikeasti bräkkikään efektit ihan kohillaan. Aivan. Jo, siis maskeeraukset oli hyviä. Oli. Kuka se muuten teki? Mä en varmaan sitä katsottu tässä. Ei huomattu katsoa sitä, mutta joo. Anyway, mä oon ihan samoilla linjoilla kuin sä. Tää on vähän jotain kaivannut, teksä, että kun tää pituus oli 90 minuuttia, niin musta vähän tuntuu, että siinäkin oli jo tyhjä käynti. Ole. Niin vähän jotain tiivistämistä, tai sitten joku yksi hammaslääkärikohtaus. Ja muutenkin se, että tää sijoittuu about koko ajan sinne niin kuin hammaslääkärin vastaanotolle, mikä on niin kuin joku ilmeisesti tavallinen niin kuin joku toimistorakennus. Joo, siis itse otin IMDb:stä selvää, että tää on niin kuin studion. Niin. Tilat ollut, elokuvan studion omat tilat niin. Ollut, missä ne on niinku kuvannut tuon niinku hammaslääkärin studion. Ei kauhean niinku mielenkiintoinen miljö siis sillä lailla, niin. Että ne on näin. Siinä, okei, yksi kohtaus täytyy sanoa vielä tähän, ennen kuin mä annan arvosanat, niin tota, se, missä se viiltelee sillä puukolla, se mikä on ylhäältä kuvattu. Joo, se oli aika erikoinen. Se oli oikein vitun verinen, se oli vitun siisti. Ja mä en tiedä, miten se on tehty, koska se on ylhäältä kuvattu. Siis sillä joku niin. Varmaan joku ruitta tässä. Niin, niin, no. Se ja oli oikeasti niin. Tosi siisti. Se niin kuin melkein tuli mieleen niin kuin Brian De Palman otos kyllä. Joo. Se oli niin kuin semmoinen, mikä jäi tästä mieleen hammaslääkärin kohtausten lisäksi. 2,5 tähteä samalla linjalla kyllä. Mutta sitten 2 vuotta myöhemmin hammaslääkäri 2. Brian Jutsna. Asialla taas. Ja tässä myös Korpin perseen sitten palaa asian hommiin, koska niin kun sitten se pakenee mielisairaalasta. Joo, ja 5 minuutin jälkeen ollaankin jo kylän asukkaita. Niin. Eli tämä 5 minuutissa tämä kaikki tapahtuu. Joo, ja tota niin, eli näin pähkinänkuoressa, että Dr. Alan Feinstein pakenee mielisairaalasta ja sen jälkeen muuttaa sinne pikkukaupunkiin. Jotain paikkoja, missä sun lapsuudessa käynyt. Jotain se yksityisetsivä selitti sillä lailla. Ja sitten se tutustui siihen kaupungin tyyppeihin ja näin. Ja sitten paikallinen hammaslääkärin kanssa tulee pientä biiffiä. Niin. Joo, sitä ennen on huomattavaa se, että siis tämä hammaslääkäri yrittää, se ihan oikeasti yrittää olla normaali, niin. Eikä tappaa ketään. Se niin ankarasti taistelee, se pitää hallinnassa tämän paholaisen sisällä. Joo. Mutta tämä uusi vitu hammaslääkäri ihan vitun mulkku, se katkaisi sen hampaan eikä korjannut sitä. Niin sitähän se vittu lähti sitten. Joo, sitten se menee ja tappaa sen hammaslääkäri ja yllätys. Vähän ajan päästä sitten hän huomaa itse työskentelevänsä tämän kylän hammaslääkärissä. Ja sitten se vähän ihastuu siihen paikalliseen kuumaan muijaan. Joo, koska se muistutti niin kuin hänen eksään niin. Tosi paljon. Ja myös hän menee, eksä on silti mukana tässä elokuvassa, eli se oli, kun se leikkasi kielen irti, niin hampaan kanssa. Niin, niin tässä se on palkannut yksityisetsivään sitten niin kuin jäljittää tätä vankilasta painetta mielisairaasta, koska ilmeisesti liittovaltio ei tee asialle yhtään mitään. Niitä ei kiinnosta tämmöiset psykopaatit, jotka pakenee mielisairaasta. Mutta niin kuin näistä aineksista varmaan voitte päätellä sitten vähän, mitä tässä elokuvassa tapahtuu. Mitä tässä kakkosta nyt täytyy sanoa, niin practical effect, ensinnäkin se alkukohtaus, heti lyötiin luukurkkuun, kun se vittu, se veti niin kuin silleen hampaa paskaksi, silleen se veri oikein. Joo, siis se oli semmoinen vähän niin kuin takauva, niin. Tai siis semmoinen unikohtaus, niin. Että se joo, vetää ne hampaat irti. Niin tästä ehkä voisi sanoa sillä tavalla, että tämä ensimmäinen dentti, se oli vähän niin kuin lämmittelyä, tässä oli niin kuin backstory, niin. Ja tämä hammaslääkäri 2, tässä päästään niin kuin asiaan, että nyt ei tarvitse enää selitellä mitä jätkä tulee, se yrittää olla kunnolla, mutta ei se onnistu. Se alkaa niin kuin murskaa ihmisten hampaita. Ja tässä on viety niin kuin paljon pidemmälle nämä hammaslääkäri porauskohtaukset, että mitä kaikkea piikitys, hampaita irti tonkimisefektiä tällä, että jos tämä pidit ensimmäistä osaa sillain niin kuin grossina, niin tämä vetää sen niin potenssiin 10. Niin joo, siis se kyllä, tässä on semmoinen kohtaus, missä pelataan niin kuin
Truth or Tooth kohtaus, missä semmoinen lihava nainen laitetaan sinne penkkiin ja sitten se alkaa repiä hampaita pihalla. Aina kun se puhuu paskaa, niin se ottaa yhä hampaa irti ja siltä. Ja sitten se vielä lopuksi viimeistelee hommaa, vetää sillä poralla. Niin joo. Joo, se oli. Niin. Joo, ja sitten oli se, se sanos nyt Howard. Clint Howard, eli Ron Howardin veli, näyttelee tässä sitä. Joo, ja sitten kun sillä on mädäntynyt hammas. Se oli vittu, se oli hyvin vittu. Se oli niin kuin se, kun se veti ja se hammas halkeaa ja se mätään lensi sieltä. Joo, eli tässä on niin kuin innostuttu tästä. Mä huomasin, että tämä, siis Corbin Persson oli osa tuottaja tässä. Että ne on varmaan niin kuin yhteistuumin tuuminut. Toki tämä ensimmäinen menestyi jonkun verran hyvin, että nyt tähän kakkosen, miten me saadaan tämä paremmin. Ja välillä käy näin onnekkaasti, että jatko-osa on sitten niin kuin onnistuneempi sitten kyllä. Koska siis tässä puuttuu kokonaan tämä synkkä. Tässä vietiin tämmöisen tosi hienon miljoon. Mä tykkäsin tästä miljoista, mikä se oli, että se oli oikeasti joku semmoinen jenkkiläinen pikkukylä. Niin, joku vuoristokylä, missä se jotenkin olikaan. Missouri, en mä tiedä. Joo. En mä muista, mikä se oli. Mutta kuitenkin niin se kylä, ne asukkaat oli vähän tolloja ja silleen näin. Ja sitten tähän saatiin, että tämä hammaslääkäri itsessään niin heitti välillä vitsiä ja nauroi vähän ja tämmöistä. Että tässä, tässä tehtiin niin sanotusti splatteria. Eli tätä ei tehty todellakaan vakavilla ilmeillä. Mä saan sen käsityksen, sen kuvan, että tässä niin kuin tekijät ja päänäyttelijä ja ohjaaja, ne on niin kuin enemmän comfortable tämän aiheen kanssa. Että nyt ne niin kuin uskaltaa niin kuin mennä kunnolla, että kun niillä on sellainen resepti tähän, niin ne uskaltaa mennä siihen. Eka osa oli vähän niin kuin matka siihen ihmisen pimeiseen puoleen, ihmisen mielen pimeiseen puoleen. Tässä tätä sekoamista ei näytetä ole. Me tiedettiin, että tämä jatkaa sekaisin päästään. Ja ei me tarvita kuin se 5 minuuttia, kun me oikeasti rakennetaan. Niin kuin niin, ja vähän ehkä sellainen käänteisesti, että tässä se yrittää olla, että se ei sekoa. Joo, musta ne oli ihan vitun hulvattomia ne kohtaukset, kun se aina niin kuin rupeaa muuta, ei vittu, kun se menee niin kuin verisenä itkemään sinne satana. Onko suikkuun, että mä en tapa ketä. Joo, kyllä tässä enemmän siis on tämmöistä pilkettä silmäkulmassa ja varmasti isompi budjettikin tässä on ollut. Ainakin tämä miljöö ja nämä tapahtumat niin kuin tuntuu sijoittavan paljon laajemmalle alueelle kuin yhteen niin kuin samaan niin kuin studioon. Niin kuin, sitten hahmot oli huvittavia ja niin kuin mielenkiintoisia ja koko se kylä oli, se oli oikeasti, ne ihmiset oli hauskoja, mitä siellä oli ja hieno kemia oli ja mä sanon, että tämä niinku kakkonen, tämä oli maskeeraukset ja kaikki oli vähän parempaa kuin siinä ekassa. En mä puhu mitään merkittävistä erosta, mutta tässä kakkosessa kaikki se sama, mitä ykkösessä oli hyvää, niin tässä kakkosessa kaikki on pikkasen parempaa. Joo. Erikoisefektejä myötä. Kyllä. Olen tyytyväinen tähän jatko-osaan. Että kakkosen, jos tähtiä pitäisi antaa, niin mä annan nyt tähdet ekaan, niin mä annan 3 tähteä tälle. Ja se on aika vahva 3 tähteä vielä. Olisi voinut antaa 3,5kin, mutta kun tosiaan niin kuin, tossakin oli omat miinuksensa tosiaan tuossa kakkosessa, että siinä oli välillä jopa sillä, että alku tulee mieleen, että ei vittu, että oot liian vakavissa itseasiassa. Niin, sitten niin. Tiettyä niin kuin innolta arvattavuutta ja niin kuin ehkä vähän, ei niin paljon tyhjäkäyntiä kuin ensimmäistä, mutta kuitenkin vähän kyllä joo. Mutta sä annat 3 tähteä. Mä annan kanssa 3 tähteä, että niin kuin parannus, mutta siis ei nyt missään nimessä, ei nyt puhuta mistään niin kuin kauhuklassikosta. Joo. Että niin kuin, ei todellakaan mikään ikimuistettava elokuva, mutta ehkä just tämmöiseen iltaan, että okei, katsotaan 2 filmiä. Okei, miksei Hammaslääkäri 1 ja 2. Ja ne menisi aika yhdeltä istumaan. Ne. Ei meillä ollut mitään ongelmia. Joo. Joo, ei tullut sillä tavalla, että vittu, tää on ylsä. No kun Beastmaster 3 ja 4 kanssa oli vähän silleen, että näiden kanssa ei ollut tätä ongelmaa. Joo, kyllä sinne vähän joo. Mutta joo, 3, 2,5 ja 3. Me oltiin aika lailla samoilla linjoilla tässä. Kyllä. Mutta ensi kerralla sitten palaamme ruutuun. Ai, ja onkin sitten 4K Ultra HD-herkkua. Heroic Trio, Hongkongiin palataan. Ja Heroic Trio 2, Executioner sitten, että pysykää kanavalla. Yes, nähdään ensi viikolla. Kyllä, tykätkää ja pistäkää kommentteja, jos tuli jotain semmoista, että haluatte kysyä. No niin. Kiitos.